No niin, ja terve taas. Mulla ei ole frapsiin käytössä, mutta päästään kuitenkin kuvailemaan. Tästä tulee nyt tämmönen lyhyt video. Ihan vaan, koska ei ole hirveänä tilaa. Niin, ottakaapas hetki. No niin, ja nyt ollaan tosiaan ratkomassa tällaista hommaa. Talk to Alex. Yes. No niin. Mä en jaksanut lukea näitä, mutta kuitenkin. No niin, ja katsotaanpas. Mä en ole nyt ihan varma, mitä pitäisi tehdä, mutta otetaanpa selvää. Tosiaan mä oon päässyt nyt 13 levelillä. Mä oon rakentamassa hissiä, mutta pitääpäs jäädä katsomaan näitä tehtäviä. Että tällä lailla. Katsotaan sitten, jos mä saan tuon riimukiven arvoituksen ratkaistua. No niin. Heippa!